Aikaisemmin riitti, että mobiilitukiasemia oli harvemmassa kuin nykyään. Teknologian kehittyessä, kaupungistumisen ja mobiiliverkon käyttäjämäärän lisääntyessä on tarpeen kasvattaa verkon peittoa ja kapasiteettia huomaamattomasti. Kehittyvissä mobiiliverkoissa yhteysetäisyydet lyhenevät. Suuret rakennukset häiritsevät radioaaltojen etenemistä ja signaalien korkeat taajuudet lyhentävät niiden kantomatkaa. Tämän vuoksi kaupunkitukiasemia on tulevaisuudessa sijoitettava yhä tiheämpään. Koska kaikkien kiinteistöjen omistajat eivät välttämättä hyväksy tukiasemaradioiden kiinnittämistä rakennustensa katolle tai seinään, tukiasema on sijoitettava kaupungin keskustassa esimerkiksi puistoon, torille tai muulle aukiolle. Perinteiset mastoratkaisut eivät varsinaisesti istu rakennettuun kaupunkikeskustaan, eikä perinteisiä tukiasemia radioineen voi sijoittaa kovin tiheään urbaaneille asuinalueille. Paikalliset asukkaat voivat vastustaa mastohankkeita, koska perinteinen masto pilaa alueen maiseman. Orbiksella on tähän toimiva ratkaisu. Urban Pole on kaupunkiympäristöön sulautuva tukiasemapylväs, jolla voidaan lisätä mobiiliverkon peittoa ja kapasiteettia sopusoinnussa rakennetun ympäristön kanssa. Pylvän väri on valittavissa. Urban Pole-ratkaisun tuotekehityksestä ja myynnistä vastaa Orbis Oy. Pylvään rungon tuottaa Pohjoismaiden johtava valaisinpylväiden valmistaja Tehomet Oy. Pylväässä on käyttövalmis tietoliikenne- ja sähkönsyöttökaapelointi sekä kytkentäpaikat mobiiliverkon radioille. Alustaan voidaan helposti liittää myös valaistus. Asennuskohteelta edellytetään ainoastaan sähkön ja valokuidun runkokaapelointia. Urban Pole on ympäristönsä sulautuva mobiiliverkon alusta. Kysy lisää asiantuntijoiltamme.